tervetuloa kulttuuri- ja mielipidelehtien osastolle ja tähän meidän kultin stagelle. Ja tässä on taiteilija, pilapiirtäjä, sarjakuvapiirtäjä Ville Ranta. Terve, Iia. Ja minä olen Iia, eli Iida Simes tuosta Rosebudilta ja olen voimantoimittaja myös. Puhutaan kahdesta kirjasta. Puhutaan pikkusen, kuinka valloitti Ranskan myös, mutta aloitetaan tästä tärkeästä uutuudesta, eli Kurissa ja nuhteessa pilapiirroksia vuodesta 2019 vuoteen 2022. Ja tätä kirjaa erinomaisesti on kuvaltu siellä takana ja mäkin kirjoitin tästä jonkun referaatin sillä lailla, että nämä ovat olleet kauhujen vuosia, joita me kaikki haluaisimme jo unohtaa, mutta kiitos rankkojen pilapiirtäjien nämä hirveät kauhut tuodaan meille uudestaan ja uudestaan, koska tämmöisiä kokoomateoksia tehdään. Ja tämä on loistavaa taidetta, minä en sitä tässä nyt arvostele, mutta ihan hirveätä aikaa mahtunut näihin 3 vuoteen. Eli arvoisa taiteilija, sanopas nyt jotakin siitä. Joku tauti liikkui jossain, semmoisen mä muistan. Joo, hämärästi muistan tällaisen epämiellyttävän kulkutaudin, josta seurasi paljon kaikenlaista. Ja haluan unohtaa sen ihan yhtä lailla kuin kaikki muutkin. Tässä kirjassa olikin itse asiassa lähtökohtana se, että siitä ei saa tulla pelkkien koronapiirrosten kokoelma. Ja onneksi kriisejä seuraavat toiset kriisit ja aiheita. Me ei jouduttu niinku tekemään kirjaa kuitenkaan koronapiirroksista. Se olisi ollut todella ankeaa. Tuohon nyt on, siis mä oon ollut Iltalehdessä 3 vuotta ja piirtänyt 100 piirrosta vuodessa. Tuossa on noin puolet niistä piirroksista, huonoimmat pois ja parhaimmat kirjaan. Sillä tavalla jaoteltu. Ja lisäksi siihen on tullut tämä luonteva jako ennen koronaa 19, korona-aika 2021 ja sota 2022. Tuota kirjaa ei tarvinnut kauheasti teemotella. Aika teki sen puolesta. Siis joskus näistä ajoista on sanottu, että tämä on muuten parempi mikki, me voidaan vaihtaa. Niin vaihdetaan mieluummin, koska huutaa ihan mihin vaan. Tänään. Vaihdetaan. Joskus on sanottu, kuuluuko tästä mitään? Tulee sinne. No kuule, hei, tämä menee tuonne nauhalle, ota toi vaan. Joskus on sanottu näistä ajoista, että pilapiirtäjien päivät on nyt todella helppoja, koska poliitikot niin kutsutusti tekevät sen itse. Eli se tarkoittaa sitä, että meillä on suunnilleen joka maassa Suomessa ja Venäjällä etenkin ja monessa mestassa sellaisia tyyppejä, että se niiden realistinen poliittinen ulkoasuja, se miten he viestivät, on jotain niin järkyttävän hauskaa ja tolkutonta, että te pilapiirtäjät ette oikeastaan pysty edes piirtämään mitään, kun nämä tyypit selittää semmoisia toopeuksia. Tuleeko sinulle joskus semmoinen olo, että täytyy tehdä semmoinen speden facelap, että voi ei, että ei kukaan usko tuota, jos mä piirrän ton? Se oli semmoinen vaihe, jolloin tähän heräsi ja sehän niin kuin se alkoi pikkuhiljaa Berlusconista ja sitten huipentui Trumpiin. Ja Trump oli kyllä, täytyy myöntää, hahmo, josta poliittisen satiirin tekeminen oli aika vaikeaa. Hän ylitti itsensä joka viikko, joka päivä, mitä uskomattomimmilla tempauksilla. Ja kyllähän totta kai, kun me eletään populistisen politiikan aikaa, jolloin kaikenlaiset niin kuin hurjat ulostulot ja todella ylimenevät ehdotukset ja heitot luonnehtii politiikkaa paljon, niin se asettaa poliittisen satiirin sitä vasten. Mutta kyllä siihen tottuu. En mä nyt ole ajatellut sitä enää pitkään aikaan. Satiirikko kyllä löytää paikkansa ja musta tuntuu, että me eletään oikeastaan ihan satiirin, todella hedelmällistä satiirin aikaa. Jotenkin musta tuntuu, että satiiri ihan kukkii tänä aikana, kun
on paljon kaikenlaista epävakautta ja tämmöistä niin kuin tunnepuhetta. Tavallaan semmoisesta niin kuin asiapuheesta pois heittäytymistä aivan semmoiseen niin kuin puolihulluuteen. Ja satiirikko on monesti ottanut sen roolin, että se niin kuin, vähän niin kuin hulluttelee, kun muut on asiallisia. Mutta että kyllä tämmöisessäkin ympäristössä satiiri elää, kukkii tosi hyvin sen vuoksi, että tapahtuu omituisia käänteitä. Kaikki on todella kovassa muutoksessa ja vauhdissa. Semmoista on mielenkiintoista seurata. Ja tuota kirjaa kootessa mulla tuli monta kertaa mieleen, että tämmöistäkin kun tapahtui, isoja asioita, jotka oli unohtunut jo sen vuoksi, korona-aikana varsinkin niin älyttömät asiat seurasivat toisiaan valtavalla tahdilla. Ja ihan semmoisia niin kuin isojakin asioita piti googlettaa, että mitä se oikein oli. Ja sitten mä oon lisännyt sen vuoksi tuohon kirjaan tuonne alas noita tommosia niin kuin myöskin satiirisia selitystekstejä, mistä oikein oli kysymys tällä kertaa. Baarithan meni kiinni, aukes, oli vähän aikaa auki. Musiikkia ei saanut soittaa, tanssikielto, laulukielto. Niin. Kaikkea tämmöistä hullua, minkä niin kuin todellakin haluaa unohtaa ja on unohtanutkin. Joo, ne tanssikielot ja laulukielot oli todella tyrmääviä sen takia, että joskus saattoi olla joku tilaisuus peruttu, mutta vieressä on baari, jossa istuu kuitenkin niin kuin 100 ihmistä ja sitten kulttuuritilaisuuden maksimiraja on 10. Muistan itse voiman journalistina harvinaisen paljon näitä asioita, mutta täällä on yksi upea piirros. Mä nyt vaan kerron, koska tässä on kohta tulossa jouluaika ja isänpäiväaika ja ennen vanhaa, kun minä olin lapsi, niin isänpäiväksi ostettiin aina niitä Karin piirroksia, niin nyt tässä uusi sukupolvi voi ostaa isilleen Villerannan piirroksia. Täällä on muusikko jouluaamuna. En mä tiedä, näkyykö tuonne mitään, mutta tässä on tämmöinen upea viulisti, joka soittaa ulkona. Ja sitten tyypit sisällä miettii, että voiko sille viedä siemenen. Ja sitten tässä on varpunen. Ja tuolla muusikolla on tuommoinen kahvikuppi, paperikuppi, niin kuin, että se kerää rahaa siihen. Ja täällä selitystekstissä 15. joulukuuta 2020 lukee, oikeastaan minkäänlainen musisointi ei ollut Suomessa sallittua. Tässä on 3 asiaa tässä piirroksessa. Tässä on tämä koronarajoitusjuttu, tässä on sitten nämä erilaiset kiellot ja sitten tässä on varpunen jouluaamuna upea kappale. Eli tässä niin kuin on loistava esimerkki siitä, että yksi piirros on monta asiaa ja ne muotoutuu. Voi olla, että tässä on vielä enemmän asioita, mutta mä tunnistan nyt vaan nämä. Mutta onko tämä joku heimohaitto, tämä viulisti, kun tämä on tämmöinen pitkä tukka? Ei, se on vaan viulisti. Se on vaan viulisti. All right, no niin, antaa olla. Mutta mitä pilapiirros on sulle, Ville, ensisijaisesti? Onko se poliittista satiiria, jolla on jotain poliittisia päämääriä, niin kuin paljastaa asioita tai jotain, vai onko se sulle ensisijaisesti niin kuin vitsitaidetta? Sitä mä en usko, mutta kerro. Ei kyllä. Pilapiirroksen tarkoitus on käydä yhteiskunnallista keskustelua ennen kaikkea. Se on tärkeä asia. Pilapiirroksessa on useampia asioita, jotka on todella keskeisiä. Yhteiskunnallisen keskustelun käymisen lisäksi tärkeää on esittää moraalisia argumentteja. Ei välttämättä sillä tavalla, että ne on siinä pinnassa, vaan sillä tavalla, että ihmiset joutuu esittämään niitä itselleen sen piirroksen innottamina. Eli siellä täytyy olla tavallaan semmoinen moraalinen kysymys, moraalinen niin kuin, vaatimus taustalla siellä pilapiirroksessa, että sillä mitään tekee. Ja sitten tietenkin huumorihan sen laji on. Vitsiä siinä ei välttämättä tarvitse olla, mutta yleensä siis huumori ja surumielisyys on hyvin lähellä toisiaan. Ja jos puhutaan vakavista asioista, niin mun mielestä huumori on yleensä erinomainen tapa käsitellä niitä muiden asioiden muassa. Kun Suomessa aika usein kuulee, että ei vakavilla asioilla pidä vitsailla ja eikä tarvitse tehdä vitsiä jutuista, jotka on oikeasti vakavia. Mutta
näinhän asia ei missään nimessä olevan, vaan aivan päinvastoin nimenomaan vaikeista asioista täytyy vitsailla, jotta me pystytään tavallaan nieleen niitä ja ottaa vastaan niiden niin kuin velvoittavuus tavallaan. Meidän täytyy pystyä ottamaan kantaa niihin ja täytyy pystyä ajattelemaan niitä. Tässä kirjassa ja sun tuotannossa muutenkin niin tosi paljon on ollut niin kutsutusti vaikeista aiheista, kenen mielestä ne on vaikeita, kenen mielestä ei, mutta pilapiirroksista on joutunut keskustelemaan myös semmoisessa sivistyskontekstissa, että mitä ne oikein on, koska esimerkiksi sä käsittelet pakolaiskriisiä monelta kantilta, erilaisia pakolaisia, tässä kirjassa on näitä refugees welcome, kun kaikki haluaa ukrainalaisia, mutta sitten pari selvästi tummaihosta afrikkalaistaustasta pakolaista ei sitten olekaan niin tervetulleita ja kaikkea muuta. Se paljastaa valtavan kaksinaismoralismi, joka tuossa kysymyksessä on. Mutta mennään vähän vaikeampaan asiaan vielä ja mä lyön tämmöisen aasinsillan, kuinka valloitti Ranskaan kirjan pikkuhiljaa, mutta mä oon sun kanssa vuosien varrella puhunut paljon Ranskasta ja pilapiirroksista Ranskassa, koska Charlie Hebdo on semmoinen asia, mitä moni ei Suomessa edelleenkään tunnu ymmärtävän, kun ruvetaan hokemaan sitä, että saako lyödä alaspäin. Mutta Charlie Hebdo ei lyö alaspäin. Tai haluatko itse sanoa tästä jotakin? Eli mitä on se huumori, jossa voidaan sanoa esimerkiksi poliittisesta islamista asioita? No tämä lyödä alaspäin juttu on ajatuksena ihan oikea. Kyllä se kuvaa sitä moraalista asennetta, joka on oikea, mutta ei se oikein käytännössä toimi. Mun mielestä tämä lyödä alaspäin, lyödä ylöspäin juttu, siitä puhutaan usein väärässä kontekstissa. Miten mä nyt tämän lyhyesti muotoilisin? Kaikki ihmisryhmät, myös kaikki vähemmistöt ja kaikki mielipiteet ansaitsee tulla kritisoiduiksi. Ei ole sellaista asetelmaa, että jotain ei saisi kritisoida sen vuoksi, että se on lyömistä alaspäin. Kysymys on yksittäisistä piirroksista. Totta kai yksittäinen piirros voi olla rasistinen ja syrjivä ja väärämielinen. Se on ilman muuta selvää. Mutta että Charlie Hebdossa kritisoidaan islamia, niin ei sillä ole mitään tekemistä alaspäin lyömisen kanssa ollenkaan. Niin kuin ei ylipäänsäkään usko. Poliittisessa satiirissa ja pilapiirroksissa uskonnot ovat vain mielipiteitä. Ja näin se jaetussa yhteiskunnassa ja monikulttuurisessa yhteiskunnassa täytyy ollakin. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa. Charlie Hebdohan on rasvainen ja inhottava lehti tosi usein. En mäkään pidä kaikista niiden piirroksista. Mutta että näin vain, kun meidän täytyy sietää erilaisia ihmisiä, niin meidän täytyy sietää myös erilaisia satiirikkoja, niin vaikeaa kuin se monille onkin. Ja tämä nyt Ranskassa on käyty oikeutta näistä Muhammed-piirroksista ja pilapiirroslehdet on nämä oikeudenkäynnit voittaneet, enkä mä nyt näe oikeastaan mitään muuta lopputulemaa kaikista näistä murhista huolimatta kuin sen, että kyllä esimerkiksi muslimijärjestöjen Ranskassa ja kaikissa länsimaissa täytyy hyväksyä se, että Euroopassa saa kritisoida uskontoja. Ei se oikeastaan ole kauhean monimutkainen asia. Rasismi ja syrjintä ja muut ongelmat, vihapuhe ovat todellisia ongelmia, joita täytyy hoitaa myös, mutta pilapiirtäjien vetäminen oikeuteen niiden piirroksista, jotka kritisoi uskonnollista valtaa, ei ole se tapa. Mä lisään tähän vielä, kun tämä jää meidän striimiin ja joka paikkaan, että siis kun puhumme Charlie Hebdo-lehdestä, niin muistutetaan vielä, että 2015 tammikuussa tapahtui, tai
Pariisissa pari ihmistä teki. Mä en halua toistaa niitä nimiä, koska nimet on tämä, että jotkut haluaa jäädä muistiin ja minä en halua, että he jäävät muistiin. Mutta siis kaksi ihmistä teki terrori-iskun, jossa kuoli 11 ihmistä. Muutama täysin sivullinen, ei liittynyt siis mitenkään tähän lehteen, mutta sitten osa oli lehdessä töissä, pilapiirtäjä ja muuta. Tämän iskun motiivi ei ollut mikään uskonnosta loukkaantuminen, vaan se oli poliittisen islamismin motivoiva isku. Pariisissa ja muualla Ranskassa niin aivan välittömästi siis islamin yhteisön imaamit kielsivät tämän iskun ja sanoivat, että missään nimessä tämmöinen ei ole uskonnonmukaista eikä ole tarkoituksenmukaista eikä mitään semmoista. Tässä on kyse paljon vakavammasta asiasta ja eri asiasta, eli uskonnon varjolla tehtävästä terrorismista, ja sitä nimenomaan Charlie Hebdo on pyrkinyt kritisoimaan ja kitkemään. Ja se ei ole missään nimessä lehti, joka olisi ollut valkoisen ranskalaisen puolella, vaan mä olen haastatellut myös Zineb El Ghazouita, joka on siis itse pohjoisafrikkalaistaustainen nainen, joka on ollut monta vuotta töissä tässä lehdessä. Ja hän säilyi hengissä siksi, että sattui olemaan kotonaan Casablancassa käymässä just sinä päivänä. Ja sen tarkoitus on ollut nimenomaan ironialla ja pilapiirroksilla kertoa tämmöiselle köyhälle lähiön mahdollisesti jotain etnistä ryhmää edustavalle ihmiselle, että mitä oikeuksia hänellä on ja mitä hän voi vaatia. Ei missään nimessä lyödä alaspäin. Eli tämä on just kauhea asia, kun se sanotaan väärään kontekstiin. Mutta hei Ville, kerro nyt nopeasti, kuinka valloitti Ranskan ihana sarjakuvaromaani ilmestyi pari vuotta sitten. Eikö vuosi? Vuosi sitten. Niin, tämä on niin tuore. No mutta joka tapauksessa, kerroppas nyt, kuinka valloitit Ranskan. Kyllähän se täältä käy hyvin ilmi, mutta Villeöhän on Ranskan huomattavin sarjakuvataiteilija. Sen kertominenhan on spoileri. Okei, ei me kerrota, mutta mä sanon, että tämä on lämpimästi itseironinen teos. Ja missään nimessä tämä ei kerro siitä, että Villeö, kuten ranskalaiset hänen nimensä lausuvat, olisi nyt niin kuin möyhyttäjä ylitse muiden. Mutta tämä paljastaa monia herkullisia yksityiskohtia. Mun yksi suosikki on nämä kustantamobileet, jossa on semmoinen isokokoinen jäbä, jonka tehtävä on vuolla valtavia lastuja isosta parmesaan kiekosta. Onko se ranskalainen kustantamoelämä just tuommoista champagnea ja parmesaania? Se on ihan, tuo kirjahan on oma elämäkerrallinen ja perustuu tositapahtumiin ja mä halusin käsitellä tämän menestymisen pakkomielteeni kerta kaikkiaan mahdollisimman julmasti itseäni kohtaan ja samalla myöskin käsitellä ton noin 15 vuoden ajan aikana kertyneet kokemukset ranskalaisesta kustannusmaailmasta ja sarjakuvamaailmasta. Kyllä mä olin yhtenä keväisenä iltana Kasterman kustantamon cocktailtilaisuudessa, jossa oli ripustettu seinille printtejä heidän tulevan sarjakuva-antologiansa sivuista. Ja sitten siellä oli semmoinen iso surullisen näköinen mies, jonka tehtävänä oli vuolla pieniä lastuja valtavasta parmesaan tahkosta, joita ihmiset sitten saattoivat pistellä poskeensa. Ja koska mä tunsin silloin monista syistä oloni hyvin vieraantuneeksi niissä bileissä, niin mä sitten seisoin sen parmesaan tahkon vieressä ja seurasin tätä miestä. Se oli hyvin liikuttava hetki. Lopulta mä pakenin sisäpihan puutarhaan polttamaan tupakkaa. Tämä on ihana kirja ja olet hyvin piirtänyt tämän. Siis tässä on kaikki ranskalaiset on kanalinnuiksi piirrettyjä, eli Gallian kukko. Ja täällä on siis ihmisiä, jotka sarjakuva-alalla työskentelevät ja semmoiset, jotka on esimerkiksi Angulemen sarjakuvafestareilla käynyt monena vuonna, niin kuin meitsikin on käynyt, niin tunnistin täältä tyyppejä. Esimerkiksi Louis Trondheimin, joka on käynyt myös Suomessa. Se on semmoinen kotkahebo, että vaikka sä oot piirtänyt sen semmoiseksi, niin se on ihan selkeästi se. Mutta
Vielä sen verran, että kun korona-aika oli, niin sä et päässyt tietenkään Pariisiin, mutta viime vuonna sä olit siellä taas vähän pidemmän aikaa, nyt sä taas kohta lähdet ainakin Angulemeen. Onko Ranska semmoinen, jonne sydän aina kaipaa? Joo, kieltämättä on. On kyllä. Sen sijaan sarjakuva-ala ja kustannusala Ranskassa ei ole, ei ole semmoinen, mihin sydän kaipaa. Se on kammottavan hierarkkinen ja kaupallinen ja raaka maailma, johon mä tosi nuorena tekijänä pääsin mukaan. Ja kun mä mietin tuota kirjaa aloitellessa, että mikä voisi kuvata sitä semmoista ranskalaisen kulttuurielämän semmoista valtavaa hierarkiaa, että siellä on tärkeimpiä tyyppejä ja vähemmän tärkeitä tyyppejä ja vielä tärkeämpiä tyyppejä. Ja sitten on niitä, jotka ei ole mitään. Niin mä päätin tämä kanahahmo, kanapäinen hahmo, mun mielestä alkoi sitten niinku kuvata hyvin niitä tyyppejä, jotka oikeasti elää siinä semmoisessa nokkimisjärjestysmaailmassa. Mutta joo, kyllä Ranska on ikävä. Se on hyvin erilainen maa kuin Suomi ja se on mulle hyvin läheinen. Mä pidän hirveästi siitä, että ranskalaiset jatkuvasti yrittävät olla mahdollisimman nokkelia ja kiusoittelevat ja aloittavat keskusteluita ja väittävät aina vastaan. Joo, ne väittää vastaan ja sitten ne on ihan uskomattomia, miten ne osaa puhua yhtä aikaa. Siis jos on joskus, jos te olette ikinä katsonut ranskalaisdebattia telkkarista, niin siellä on aina 4 sosiologiaa ja 2 filosofiaa ja ne puhuu koko ajan, joka ikinen niistä. Ja siitä huolimatta niin kun yhtäkkiä kuulijakin voi analysoida jonkun, että tuossa joku kysyy ja joku vastaa ja jotain. Suomessa ei koskaan niin. Mutta tämä kirja on kuitenkin, vaikka nämä on tosiaan kanalintuahmoja, niin tämä ei ole mikään lastenkirja, ja mä nyt toistan tämmöistä ihan toopea asiaa, mutta sen takia, että moni luulee vieläkin Suomessa, että sarjakuva on lasten genre, ei ole, eikä Ranskassa varsinkaan. Ja Ranskassa, kun puhutaan sarjakuvakustantamoista, me puhutaan semmoisesta miljardibisneksestä. Suomessa ei voi ymmärtää, mitä se maailma on. Se on jotain aivan muuta. Se on todella valtava. Todella valtava. Mut sen lyhyesti takia sanottuna. Niin, se on jotain semmoista, että Ranskassa pelkästään sarjakuvalle on erittäin isot tapahtumat, että ne ei ole niin kuin joku B-kirjasarja jossain nurkassa, mutta sä et missään nimessä täällä Suomessa ole mikään B-kirjailija, koska sä oot lyönyt niin hyvin läpi ja Kurissa ja nuhteessa on siis sun pilapiirroskokoelma, mutta kerro vielä nyt lopuksi yleisölle, että mihin sä vakituisesti piirrät? No, Iltalehteen. Iltalehteen koko ajan. Iltalehteen 2 kertaa viikossa. Se on mun leipätyöni. Joo, mutta yksi syy, miksi Ville Ranta on nyt tässä standilla, Kulttilehtien standilla, on se, että minä olen siis Iida Simäs töissä Voimalehdessä, ja tämä on niin kuin meidän lehden standi, ja sä oot Kaltiossa ollut aikoinaan Oulussa. Kyllä, vuosikausia. Kaltio on erittäinkin lähellä sydäntäni edelleen. Niin, että mainostetaan nyt Kultille, että Kaltio on täällä näin. Iltalehti ei tässä standilla ole, se on niin iso, mutta tämä se ei tarvi meidän buffeja. Se ei tarvi meitä tähän nyt. Mutta hei, kiitos Ville Ranta ja tuu sainaamaan tuohon käytävän toiselle puolelle Rosebudiin. Kurissa ja nuhteessa, kuinka valloitin Ranskan. Kiitos paljon. Kiitos.